No, mikä on ollut vaikein, mutta ehkä myöskin opettavaisin paikka työuralla, niin tulee mieleen vuosi 2017, kun hyppäsi toimari puikkoihin silloin vähän alta 30 jamppana ja että se tuntui hyvältä tuossa niin batchina niin rinnassa, että pääsee niin johtaa yritystä ja sitten kun se arki siinä sitten realisoitui ja pääsi katsoa taloushallinnon järjestelmiä, että miten hyvin meillä menee, niin huomasin siinä elokuun ensimmäisenä päivänä, kun aloitin, että meillä ei muuten ole rahaa, että voidaan maksaa palkat ihmisille kuun lopussa ja näppäränä kaveri oli tietenkin palkannut 4 henkeä siinä kesää vasten ja kulut alkoi kasvamaan. Tämä oli sellainen niin kuin hetki, jolloin niin kuin arkirealismi iski vasten kasvoja. Jouduttiin saneeraamaan heti ensin työkseen kaikki jutut, soittaa verottajalle, pyytää maksujärjestelyitä, ei pysty maksamaan ostolaskuja, soittaa tavaratoimittajat nöyrästi läpi. Ja heti seuraavalla viikolla myymään niin paljon kuin vaan pystyy, että ihmisillä on töitä, että me saadaan niin kuin hommat käyntiin. Ja tästä suosta, kun sitten 2-3 kuukauden päästä päästiin ulos voittajana, niin tuntuu, että tässä on niin jonkin tyyppisen niin siedätyshoidon saanut. Ja tämän kokemuksen jälkeen, niin vaikka on ollut vaikeita aikoja, senkin jälkeen niin on jotenkin semmoinen usko siihen itteensä, että pystyt nostamaan sen yrityksen sieltä niin kuin hyvin vaikeastakin tilanteesta ylös.